Kiitos. Super, kiitos. Ai niin, olette olleet täällä niin kauan, että pääsylipun hintaa ei voi enää lunastaa takaisin, joten me voimme tehdä seuraavalla kahdella biisillä mitä lystää. Tuota mä en sano kyllä mikkiin. Jätettäköön arvoitukseksi, missä meidän rumpali on tällä hetkellä. Pitäisikö sille antaa jotain kannustusta, niin saa katki asiat. Melko pikaa paska. Kuinka ollakaan, Riku, kätevää aasinsiltaa myöten päästään seuraavaan biisiin, joka on nimeltään Piiloistaan laulaa. Joo, tää on eka kertaa, kun me coveroidaan itseämme. Tää menee näin. Yeah.
käsittämätöntä.